että mä todella pääsen nyt suoraan aloittaa Olkiluodosta. Mä vietin vuosi sitten elokuussa kuukauden Olkiluodossa Parakkikylässä 1200 miehen kanssa. Mä olin ainoa nainen ja ainoa suomalainen siinä kylässä. Ja useimpien näiden miesten osalta mä olin myös ensimmäinen suomalainen, jonka kanssa he ovat koskaan puhunut, vaikka he olisivat viettänyt vuosiakin pahimmillaan Suomessa. Mä asuin ensin teltassa, niin kuin Paavo kertoi, sen takia, että teollisuuden voima ei halunnut päästää mua niihin parakkeihin asumaan. Ja mä jouduin pystyttämään leirin sitten sinne Parakkikylän metsään. Se kylä on, Parakkikylän reunaan metsään. Se kylä on siis keskellä metsää ja lähin asutuskeskus on Eurajoki noin 20 minuutin ajomatkan päässä. Et se todella on niin kuin syrjässä ja keskellä ei mitään. Teollisuuden voima koitti mua sieltä poliisin voimin pois ja sitten kun oltiin aikamme juteltu poliisipäällikön kanssa ja kerrattu suomalaisia jokamiehen oikeuksia, niin poliisi sitten ilmoitti, ettei heillä ole valtuuksia karkottaa mua ja sen jälkeen mä pystyin neuvottelemaan Arevan kanssa, että pääsin sinne parakkiin asumaan ja loppuajan mä jaoin parakin yhdessä 20 puolalaisen raksamiehen kanssa. Meillä oli omat huoneet, tai mulla oli oma huone, he asuivat semmoisessa 9/4 huoneessa aina 2 miestä, mutta sosiaalitilat ja keittiöt oli yhteisiä. He kutsuivat tätä omaa parakkia Guantanaamoksi erotuksena muista sen kylän parakeista. Mä lähdin sinne tutkiin harmaata työtä ja mä olin kiinnostunut erityisesti siitä, miten yrittäjät käyttää työntekijöitä hyväkseen. Mutta iso opetus mulle siellä oli, että se meidän perusongelma ei lähde niistä yrityksistä, jotka tuo sinne halpatyövoimaa, vaan se lähtee niistä suomalaisista poliitikoista ja viranomaisista, jotka luo sellaisen järjestelmän, jossa meillä on jo lähtökohtaisesti 2 eri ryhmää työmarkkinoilla, jotka on varustettu erilaisilla oikeuksilla ja velvollisuuksilla ja joita sen takia voidaan kohdella suomalaisessa työelämässä eri tavoin. Yrittäjät käyttää hyväkseen tilannetta, mutta sen itse tilanteen on luonut suomalainen viranomaisrasismi. Nämä miehet työskentelee siellä satojen eri yritysten palveluksessa. Pelkästään siinä kylässä oli miehiä Puolasta, Makedoniasta, Slovakiasta, Sloveniasta, Portugalista ja monista muista maista, Kosovosta, Albaniasta. Niin, on hirveän vaikea sen takia sanoa, että mikä siellä on normaali palkkataso, koska se vaihtelee tosi paljon ja on isoja yrityksiä, pieniä yrityksiä ja työehdot poikkeavat toisistaan. Siellä oli ilmeisestikin miehiä, joiden kohdalla noudatettiin suomalaisia työehtosopimuksia, joita Suomen lain mukaan pitäisi noudattaa. Sitten ääritapaus, mitä mä sieltä löysin, oli porukka, joka oli ansainnut alle 2 euroa tunti. Ja suurin osa sijoittui johonkin tähän välille, eli jotain niin kuin vilunkia tapahtui, mutta suoranaisesta orjatyöstä ei ollut kysymys. Voi sanoa, että ehkä jos sieltä etsii jotain keskiarvoa, niin puolalainen raksamies, siis EU-alueelta tuleva, tienaa 2000 ja 2400 euron välistä, eikä tiedä, että maksetaanko siitä veroja vai eikö makseta. Se kuulostaa isolta ja se on isompi summa kuin mitä yliopiston apurahatutkija esimerkiksi kuukaudessa saa. Mutta pitää muistaa, että nämä miehet tekevät 6-päiväistä työviikkoa. Ja mä lasketin Rakennusliiton toimitsijalla, että paljonko heidän palkkaansa lähetettyinä työntekijöinä pitäisi olla. Ja se todellinen palkka menisi yli 4000 euron. Eli näin suurista säästöistä on kysymys tässä ulkomaalaisen työvoiman tänne tulossa. Esimerkiksi siellä oli yksi tapaus, jossa työnantaja oli ottanut sairausvakuutuskortit työntekijöille niin, että he ei päässyt lääkäriin, kun he oli kipeitä, jolloin he ei saanut lääkärin todistusta eikä heille tarvinnut maksaa sairausloma-ajan palkkaa. Niin nämä poliisin keissit, niissä säännönmukaisesti keskeytettiin tutkinta sen takia, että rangaistus olisi joka tapauksessa niin pieni,
että ei kannattaa nähdä sitä vaivaa, että selvitetään tätä asiaa, kun siinä tarvitaan niin paljon kieliosaamista ja täytyy ehkä pyytää avunpyyntöjä ulkomailta ja monet toimijat on jo lähtenyt pois maasta. Toinen asia sitten, minkä takia viranomaisvalvonta ei toimi, paitsi että tämmöistä niin kuin osaamista ja arkuutta tarttua siihen asiaan, on se, että se on kauhean isoista rahoista kysymys. Siinä puhutaan jo miljoonista, jos työsuojeluviranomainen menee sinne ja sanoo, että nyt pistetään työpaikka kiinni, kunnes asiat on kunnossa. Tarvitaan aika kovaa pokkaa, että lähtee pysäyttämään ydinvoimalla työmaa. Ja sitä ei ilmeisesti tällä hetkellä Suomesta löydy siitä huolimatta, että dokumentit antaisi siihen mahdollisuuden. Mutta minusta huomattavasti isompi ongelma kuin meidän viranomaisvalvonnan tökkiminen on se, että näillä ihmisillä itsellään on huomattavasti heikommat mahdollisuudet puolustaa oikeuksia kuin mitä on suomalaisella työntekijällä. Ei suomalainen AY-liike ole koskaan nostanut työntekijöiden elämisen tasoa viranomaisvalvonnalla. Ei se olisi siihen koskaan pystynytkään. Semmoista viranomaisarmeijaa me ei koskaan pystytä palkkaa, joka sen hoitaisi. Kyllä se on aina se lähtökohta se, että siellä ruohonjuuritasolla ihmiset on kykeneviä puolustamaan niitä omia asioita, ottaa ne omat asiansa esille ja niin vaatii parempaa palkkaa. Mä en ole semmoista työntekijää vielä tavannut, joka ottaisi huonoa palkkaa vaan sen takia, että tykkää työnantajastaan. Meillä on tullut 3 luokkaa meidän työelämä. Meillä on ensinnäkin se toistaiseksi voimassa olevissa työsuhteissa oleva ikään kuin palkansaajien ydinkerros, jolla on jonkinnäköinen turva siinä työssä ja jonkinnäköinen painostusvoima ja kuuluu siihen monessa liitoissa. Sitten tulee tämä suomalainen prekariaatti, jolla ei ole lainkaan samoja neuvottelumahdollisuuksia ja jotka on ikään kuin B-luokan työntekijöitä suomalaisilla työmarkkinoilla, jotka usein hyppii työstä toiseen ja työmuodosta toiseen. Tänään ollaan freelanceria, huomenna ollaan palkansaaja ja ylihuomenna perustetaan yritystä, jolla on työttömänä. Mulla on esimerkiksi ollut tilanne, jossa mulla oli 12 työnantajaa samanaikaisesti ja silti niin me oltiin hyvin lähellä köyhyysrajaa. Se on aivan erilainen neuvottelutilanne silloin, kun jos sä pystyt yhden kanssa neuvottelemaan. Ja sitten alimpana on tämä siirtotyöporukka. Että nämä Olkiluodon miehet on vielä hyvässä asemassa sen takia, että he on tämmöisellä vanhalla perinteisellä miestuunarialalla, näkyvällä työmaalla. Rakennusliitto, vaikkei se ole pystyy suoraan takaa näille miehille oikeuksia, siis samanlaisia työehtoja kuin suomalaiselle, niin se, että Rakennusliitto on ylipäätään pitänyt pintansa siellä rakennusalalla, on johtanut siihen, että näiden miesten asema on ihan eri luokkaa kuin sellaisilla aloilla, joissa ei voimakasta liittoa ole. Mä käytän kirjassani esimerkkiä ukrainalaisista mansikanpoimijoista, jotka työskenteli 7 päivänä viikossa 6 viikkoa ja heidän palkkionsa välittäjän ottama rahasumma ja matkojen jälkeen oli 600 € koko ajalta. Ja siitä heidän piti maksaa vielä ruokansa täällä Suomessa. Niin jos meillä työllistetään ihmisiä tällaisilla ehdoilla täällä, niin on aivan selvää, että myös ihmiskauppatapauksia sinne joukkoon eksyy. No sitten mikä se on se seuraus tästä tällaisesta järjestelmästä, niin tietysti se rapauttaa suomalaisten työehtoja, se on aivan selvä. Jos työnantajapuoli onnistuu tuomaan Suomeen merkittävän halvan työvoimatarjonnan, niin se aina vähentää myös suomalaisten neuvotteluasemaa. Ja tämän takia suomalaisten työntekijöiden kannattaa olla erittäin kiinnostuneita siitä, millä hinnalla täällä sitä työtä tehdään. Mutta mulle henkilökohtaisesti sen parakkikuukauden jälkeen niin huomattavasti isompi huoli ja murhe on se siirtolaisuudesta aiheutuva perheiden hajoaminen. Jos te ajattelette omalla kohdallanne, että mikä teille elämässä on kaikkein tärkeintä, niin aika monet laittaa sen läheiset ihmiset ja aika niiden kanssa sinne kärkipäähän.
monet näistä miehistä Olkiluodossa on pienten lasten isiä, koska silloin kun äiti jää kotiin lasten kanssa ja perheessä on vain yksi elättäjä, niin silloin sitä rahaa eniten tarvitaan ja tulee se pakko, että on lähdettävä. Ja se oli kyllä niissä parakeissa niin käsin kosketeltavaa se ikävä ja suru siitä, että heidän pitäisi olla kotona isinä omille lapsilleen siinä vaiheessa, kun heidän lapsensa heitä tarvitsee ja he on loukussa toisella puolella maailmaa, eikä tavallaan niin kuin voi olla osa sitä omaa yhteisönsä. Ja tämän kääntöpuolena on tietysti sitten ne lapset siellä Itä-Euroopassa. Siellä on satoja tuhansia orpoja tai puoliorpoja, jotka näkee vanhempiaan silloin kun näkee ja joilta tämä järjestelmä riistää toisen tai molemmat vanhemmat.